Meikä on siellä ihan hyvä. Joo. Kävin tuossa faijaa moikkaamassa pitkästä aikaa. Siinä syviä keskusteluja juteltiin. Syviä keskusteluja. Joo. Käytin tänään tsiikaamassa kämppää tossa ja sitten jumalauta ihan oikeesti. Miksi ihminen voi ankuttaa tuommoista samaa sanaa noin useaan otteeseen? No niin, jatketaan. Siinä meni äsken meikäläisen ohi kaksi oikein onnellista ihmistä kaljatölkkien kanssa. Silloin kun kaljatölkki on kädessä, niin pitäisi hymyillä eikä vaan... Joo! Käytiin tsiikaamassa kämppää. Kämppä oli kaikin puolin ihan aika silleen sopivan kokonen. Mutta ei ihan meille silleen niin, että miettii, että talo on kolmikerroksinen ja asunto on ylimmässä kerroksessa. Ja siellä ei ole hissiä ollenkaan. Ja se on vielä silleen niin kolmikerroksinen, että se on aika korkea kolmikerroksinen talo. Ja kun pitäisi ottaa se huomioon, että sit kun on muksu ja sit kaupasta tulee ja kantaa kauppakassit sun muut, niin no way. Katsotaan nyt sitten muualta, että tossa nyt yksi hemmetin hyvä asunto, mikä oli todella upeasti kunnostettu, niin sitä mahdollisesti mennään katsomaan, kun vaan sitä tarjotaan. Kyllä. Joo. Joo. Fajan kanssa tossa juteltua, niin kyllä isä itsekin varmaan huomasi sen, että pari keskustelua, mitä käytiin siinä, niin Fajan juttelu on kyllä ollut aina vähän semmoista, että kummankin puolelta, että meinaa mennä tunteisiin. Nykyään on osannut aika hyvin pitää pinnani niin kuin asioista kuin asioista, mutta sitten se, että isän kanssa kyllä on aina jos toinen sanoo toiselle jotain tosi suorasukaisesti, niin meinaa mennä tunteisiin. Joo. Kyllä niinku sen voin sanoa, että silloin kun käytti hormoneja ja tälleen, niin oli tosi niinku ekstra impulsiivinen. Mähän on ollut impulsiivinen persona aina, että se on mun luonne, mutta on oppinut sisäistämään tiettyjä asioita ja ottamaan kritiikkiä vastaan ja tälleen näin. Ja ottamaan paskakommentit tästä sisään tuolta ulos. Kyllä niinku senkin mä voin sanoa, että mitä pitää kompata niinku litiumin kommenttiin, mitä hän kirjoitti mun striimiin, niin sinulle litium terveiset sen verran, että kyllähän se vaikuttaa tosi paljon siihen ihoon
ja tälleen näin, kun on käyttänyt joskus aikanaan paljon hormoneja. Mutta se, jos mä olen lopettanut ne, niin ihon pitäisi palautua normaalisti. Ja sen mä voin sanoa ihan suoraan, että ensinnäkin mulla on iho-ongelmat ollut ihan aina, ihan ilman hormonejakin. Se on vaan fakta, että Morbus Darrieri, ihosairautta kun sairastaa, niin se on vaan yksinkertaisesti sellainen geenimutaatio, missä keho tuottaa liikaa keratiinia, että iho uusiutuu paljon nopeammin, että keho ei pysy sen perässä, jolloin se aiheuttaa sitä älytöntä ihottumaa. Se on sitä semmoista sarveistumaa, mitä se ihosairaus tuottaa. Ja siihen ei auta, siihen ei ole mitään varsinaista lääkettä. Tähän juttuun mä en usko. Mä en usko, että mihinkään tiettyyn juttuun, mistä puhutaan, että ei ole lääkettä, että tähän ei ole lääkettä, tohon ei ole lääkettä. Mä en usko tohon, toi on mun mielestä aivan pulssittia. Koska mä uskon siihen niin, että vaikka siihen ei ole lääkettä välttämättä, niin siihen on joku rohdos, joku yrtti, joka siihen auttaa. Ja mä aion löytää ratkaisun Morbus Darrieriin. Mä aion oikeesti löytää siihen vielä jonkun, millä ne oireet vähentää. Koska silloin kun Morbus Darrieri oireilee todella voimakkaasti, siihen ei auta se, että sä vaan vedät jotain niinku emulsiovoidetta tai jotain vaseliinia tai muuta rasvaa. Vaan päinvastoin. Luonnon kosmetiikastakin mä oon nyt viime aikoina huomannut sen, että jos se iho on todella oireileva, niin ihan mikä tahansa rasva, niin se ärsyttää sitä ihoa entisestään. Ja se iho alkaa kutisee. Kyllä niin kuin noista luonnon kosmetiikkarasvoista, ne mä oon käyttänyt, ne pitää tosi hyvin elastisena sen ihon. Mutta sillä hetkellä, kun se iho oireilee tosi voimakkaasti, niin ihan mikä tahansa rasva niin kutittaa öljyn tavoin. Sama kuin jos öljyä laittaa iholle, niin öljy, mikä ei kuivu, niin ajan kanssa se alkaa kutittaa. Et veden juonti tosissaan vaikuttaa tosi paljon, että vettähän kannattaa juoda. Ja sehän nyt on tosi muutenkin tärkeä, että hän kannattaa muutenkin juoda, mutta se, että tuon morbusinkin kannalta, niin mitä enemmän sä juot kahvia tai kofeiinipitoisia juomia, niin se iho kuivuu ja ei tosissaan ole elastinen tai uniikki tai pale face. Mä astin tossa joku aikaa sitten uudet popot. Mutta mä oon varmaan ollut viikon meikäläisellä, niin tuntuu, että kantapohja oireille. Mulla täytyisi olla oikeesti semmoset niinku mammuteille rakennetut kengät, mitkä missä se kantapohja kestää. Mulla on yleensä ollut paksu niinku pohjainen se niinku kenkä. Se on ollut joku semmonen pieni paksuhko lenkkare, esimerkiksi pieni paksuhko tyyppinen korko, mikä estää sen. Mä jotenkin kävelen kuin Donkey Kong tai joku muu, mikä sit rikkoo aina kantapohjan. Ja sitten toinen on lenkkareissa, jos mulla on peruslenkkarit. Jos ne on ihan kangasta, et ne ei mitään nahkamatskua, niin yleensä niissä sit menee toi pikkuvarpaan kohta, niin siihen tulee aina päälle reikä. Et se on tyypillistä. Nyt mä matkaan tästä Keravalta käynyt vetämässä annoksen puuroa.
olin tuossa aikaisemmin syönyt vähän välipalaa. Kävi ihana juttu tossa. Olisi pitänyt ottaa videoa niinku möykerryn rakeen, niin kuin mä joskus kuvasin. Kun olin semmoisella kahviautomaatilla siellä Meikun sairaalassa, niin menin tohon tuommoiselle automaatille, missä on pähkinöitä ja protskupatukkaa sun muuta. Ja sitten mä siitä otin sitä pähkinää. Niin. Se saatana pussi jäi roikkuu siihen. Vittu, että mä olis mennä patajumiin. No, sitten. Ei se muu auttanut kuin ostaa toinen pussi. Koska eihän mä voi alkaa hakkaa sitä saakeli juttu. Mä jaksa mitään mustuksia. Siis voinhan mä hakata sitä automaattia, jos mä haluan, mutta mä en jaksa sitä ylimääräistä jotain kuluja siitä, että mä oon pistänyt paskaksi sellaisen. Sitten mä tilasin toisen pussin ja sitten sieltä tuli kaksi sportti-pähkinämiksekotusta. Sitten mä vedin ne. Ja sitten aikaisemmin tuli myös vedetty protskupatukoit sun muita. Ja on tässä parit välipalat tullut vedetty ja aamupalat sun muut. Ja nyt sitten välipalaa kotona ja sitten ehkä salistoon. Kustoon. Mennä sinne reenailemaan. Ottaa etukyykkyä tänään ja katso mitä reenata. Eilen tuntui aika pahalla rinnassa. Oikeanpuolimmaisessa tuossa rinnan ulkosyrjässä tuntui olkapään alueella tuolla kiinnikkeessä. Tuntui, että joku repii mun rintalihaksen irti. Olikin sitten pakko tiputtaa painoa, ottaa vähän pienemmin painoa keventää. Penkki on tullut vissiin otettu nyt viime aikoina vähän turhan paljon isoin rummulla. Pakko vähän höllää, jos kumminkaan halutaan rikkoa paikkoja. Mut joo. Näillä näkymin tällaista. Kohta salistuun. Saan kustaa. Minä mitään kaurapuuroa syö. Siellä on 125 grammaa riisi, täysjyvä riisipastaa, puolikas kurkkuja, miljoona chiliä, kirsikkatomaattia, kaalisalaattia ja tuommoista kaalisalaattimiksiä. Ja sitten siellä on vielä jauhelihaa 200 grammaa ja sitten vähän ketchupia. Mitäköhän tässä nyt kaloreita olisi? Mä en olisi katsonut paljon toi täysjyvä riisipasta. Paljon siinä on kaloreita? 350. Tässä on, mitäköhän nyt uskaltaisin sanoa, että tässä annoksessa on kaloreita. Palttia rallaa 800 kaloria. Kyllä. Tämän jälkeen on hyvä lähteä salille. Mitä sä ootte mieltä? Eikö se ole aika jees? Sultan! Näällä on hyvä reenaa. Yeah boy! Piu, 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 piu! Ai jumalauta.